No niin, tervetuloa seuraamaan Project Zomboita osa 23. Mä olen Matusvare ja tämä on Ville. Taustalta saattaa kuulla ylimääräisiä ääniä. Olen pahoillani, en voi tehdä sille mitään, teidän täytyy kestää. Anyway, me oltiin matkalla ei minnekään. Mä tarkastin nyt on kellon, se on oikeasti puki. Se on nyt ihan niinku aikuisten oikeasti tämä peli nyt pukittaa mulla sen verran, että kun Villestä henki lähtee, niin me vaihdamme karttaa. Mikä on toisaalta sääli, mutta ei voi edelleenkään, emme voi asialle mitään. Mua nyt vähän kiinnostaa, mitä me löydetään tää. Mä ajattelin nyt on tupakkaa, koska miksei? Vähän ollaan stressaannut ei mitään tupakkaa mukaan, vaan vedetään rööki. En kehota teitä ketään polttamaan, se on hyvin iljettävä tapa. Se on nyt tämä hahmo nyt, mikä tässä vetelee. Pienet sauhut tuossa. Postissa ei ole mitään muuta animaatioa. Okei, ainakaan vielä ottanut stressiä, mitenkä vedetään toinen. Oikeesti. Mun hahmo tuli kippeeksi, kun se veti sätkää. No eipä silti. Ei Ville oo kyllä polttanutkaan, että siitä on hyvä lähteä. Täällä ei ollut mitään kuin patteria. Aika heikosti mitään. Me juodaan kaikki pois. En tiedä mitä mahtuu olla. Syödään pois. Vedetään tuosta nyt vielä. Se oli ilmeisesti alkoholipitoista. No. Me matkustamme nyt sitten vähän juovuksissa. Mutta mä olin nyt etsimässä ihan oikeesti jotain elämää tärkeämpää ja me emme nyt löydä mitään semmoista. Täällä mitä? Metallikirja. Oikeesti mun täytyy nyt oikein tsekata. Aivan, täällä on uusia juttuja. Miksi ette katso, et sanonut mitään, että täällä on uusia juttuja? Te ette puhu tarpeeksi. Jos kukaan sanonut, teidän pitää kommunikoida enemmän pelaajan kanssa. Hittolainen. No niin, katsotaas. Mä toivon, että mä en äskettäin pilannut mun äänitystäni. Mä fiksuin teko. Ihan se on siellä niinku aivopierros. Mä en mennyt lyömään noita kavereita. Se oli tosi huono juttu. Ainoa hyvä puoli oli se, että meistä ei lähtenyt henki, mut tää olisi voinut päättyä todella huonosti. Ai, nyt meinas käydä taas. Siis meillä on niin paljon onnea matkas jatkuvasti. Ei, mitä? Lyö maahan! Mä niinku... Ei, toi jätkä puree mua jalkaa ennen kuin mä tykkäsin paljon enemmän, kun zombit ei tehnyt koska tämän pelin taistelusysteemi välillä pissaa. No, onks tää vielä jotain? Ei, hyvä. Okei, teillä ei oo kumminkaan mitään kivaa, mä lähden pois. Moi. Ryömis sääsiä. Vaikka loppuelämässä, ei kiinnosta. Täällä on joku kauheeto parkkis, mikä tarkoittaa... Kyllä, me löysimme jonkun kaupan. Tralalala. Tuollakin on joku. Tutkitaan. Oi, me ollaan kuinka paljon. Me ollaan täällä. No pentele. Mennään kattoo mitä täällä on. Oi hyvä jumala. Ensimmäinen hälyte. Oi perse. En oo menos pois. Mulla on kestänyt liian kauan, että mä oon löytänyt... Ai jumala, vitsi. Siellä varmaan
porukkaa tollain. Menkää kattoo mitä siellä on. Se on kaikkea kivaa. Kaikkea mielenkiintoista siellä. Menkää sinne. Menkää sinne vaan. Men nyt pois. Ketään ei kiinnosta. Mene pois. Okei. Zipi Markettiin. Matkamme käy. Oikeasti pumppuhaulikko. Mä voin sanoa, että mua vähän hotsit ottaa sen mukaan. Mut sitten taas mä myöskin muistan, kuinka saatanan huono idea se voi olla. Hei oikeasti, nyt ne oikein seuraa mua. Ne on niinku oikein nyt päättänyt, että me syödään sut kokonaisena. Mut täällä olikin takaovi, mä lähden karkuun. Niin huono vitsi, ettei sanotuksi saa. Eli se pitäisi se niin sanottu varastohalli olla jossain täällä. Miksi mä... Toinen muuten, tämä on mielestäni toinen, mikä nyt vähän tekee mulle kiusaa koko ajan, koska tää pukittaa sen verran, että mä juokseva ohi, en mä jaksa varoa mitään. Tai sanotaan, että mua ei kiinnosta varoa mitään. Onko se mukaan tossa jo? Ei, tuo joku muu. Se autotalli on jotenkin avoin. Ja muistaisin, että se on jossain täällä. No niin, iso varasto. Jokainen YouTuberi menee siinä aina. Ja sitten ne on se, jee, täällä on hienoa tavaraa. Ja mäkin haluu mennä sinne. Mä en oo itse asiassa vissi missään jaksossa mennyt sinne. No niin, nyt me olemme tulleet tänne YouTuben etiketin mukaisesti varastoon. Koska, no, miksei. Mikä siellä lukee? There is no cure, eli parannuskeinoa ei ole. Tolla. Mä meinasin sanoa, että jos nää ovet on kiinni, jumaan, ei oo niinku edes totta. Okei. Mä toivon, että täällä ei ole ketään. Kyllä me tarvitsemme tota. Ja me tarvitsemme tota. Sitten oli jotain muutakin mä mielestäni. Eikö se olikin... väärää tavaraa. Se ei ollut sitä teippiä, vaan se oli normaalia teippiä. Joo. Ei, kohdaan sen clue. Ei, tape. Kyllä. Se vaatii 4. Aivan. Oi, mä en ymmärrä mitä mä kattelin taas. Mitäkseni jotain. Joo, täällä on varmaan... täällä on ruokailija, me alkaa ihan heti heität huiviimme. Me ei pysty varmaan nukkumaan täällä sillain. Pystytään, hyvä. Mutta me tarvitsemme nyt sitten... Me tarvitaan nauloja. Me tarvitaan itse asiassa aika paljonkin kaikkia. Eihän tavallinen toi... Tavallinen kävi. Mitenkin vaaditaan 2. Mä toivon. Se on hyvä, kun tää luuttisysteemikin on vähän rikki. Tää menee vähän tällä, että mulla on luutti ihan täysillä. Mut ei! Tuolla on radio, mun on saatava se nyt sammuksiin. Niin tää luuttisysteemi menee tällä vähän hauskasti, että täällä ei oo niin paljon kuin se alkupäässä. Noin. Mä en tosiaan halua mitään radioa päältä, kun mä yritän nukkua täällä yö, niin ei tuu mitään. Oikeasti lähtee henki tai jotain muuta. Okei, meillä on naru, meillä on ihan älyttömästi täällä kaikki juttui.
Nauloja on ainakin nyt sen verran, että pitäis pärjätä. Hetkinen. Muistaakseni toi teippi oli kans semmonen, että sillä saa korjattua. Ei se, mutta mä haluan oikeesti korjattua. Joo, vaatii 2 puuliimaa ja teippiä ja vaikka mitä kaikkea jännää täytyis löytää. Mä oon varmaan juossut 1 000 000 kertaa jonkun puuteipi ohitte ja porukka huutaa ruudun takan. Se on siellä! Sä et näe sitä! Tyhmä! Todennäköisesti niin on käynyt. Koska mä oon sen verran puusilmä myönnetään, että mä en välttämättä huomaa. Katsotaas nyt. Me voitais tehdä periaatteessa joku telttavermeekki ja muuttaakin korpeen. Niin sanotusti. En mä tiedä. Hitsausmaski. Emme ehkä nyt tarvitte. Hei. Joo, mä tiedän, mä painan, kun pieni norsu, mut... Säkki. Tossa on puuliimaa. Mä oon unohtanut mitä liimaa. Mä vaan kerää kaikkia, mikä edes etäisesti tuntuu toimiva. Otetaan nyt naulo, jos sattuu. Taskulamppu ainakin löytyy. Nauloja kaikki. Ne on voinut silti, että päivityskin on voinut tehdä sen, että... Hetkinen. Minäkin tässä jotain. Päivityskin on voinut tehdä sen, ettei ne enää, vaikka sulla olisi mitkään säädöt, niin ei välttämättä anna enää niin avokätisesti. Siinä vissiin kyllä lukee, että mihin sitä voidaan käyttää, mutta... No. Ei voi mitään, tutkitaan nyt. Okei, pystyykö mä nyt korjaamaan meidän pesäpallomailaa millään ja miten? No, nauloja liimaa. Me puuttuu nyt vaan teippiä. Me tarvitaan teippiä. Tai jesaria. Jesaria, se sana oli. Kyllä oli vaikeet. No, kaikkea tommosia... Niinku kaikkeen muuta löytyy hirveet läjät. Mut... Ei löydy... Ei löydy niinku sitä... Niinku jesaria ei tunnu nyt löytyvän yhtään. Mutta mä muistasin, että jotain aika paljon tullut muutoksia näihin, mistä mitäkin löytää. Hei, takaisin, tossa. Että mistä mitäkin löytää. Mutta en sit jaksa kuollaksenikaan muistaa, että... Niin, en nyt jaksa kuollaksenikaan muistaa, miten tää... Että mistä löytyy mitäkin. Se on joku yrittää samalla keskittyä. Sledgehammer, se on aina kiva. Se vaan, että mä en voi käyttää sitä, koska tämän pelin mukaan mä oon aivan poikki, vaikka mä ole. Propane torch. Tuo vaatii nyt sit jotain muutakin. Täytyy vähän tutkia, mitä vaatii. Mä olen niin hukas tässä pelissä. Aivan kautta, mä oon niin hukas. Kyllä luulis nyt sen verran jo oleva... Kyllä. Täällä oli itse asiassa nyt, täytyy myöntää, että nyt oli todella huonosti periaatteessakaan mitään. Ensimmäistä kertaa elämässäni mä käyn täällä varastolla, ja tää on oikeesti tosi huono käynti. Mut sit taas kartta pukittaa, joten en oo ihan hirveän yllättynyt. Toisaalta se on kiva, että on vähän, ettei nyt ihan... Siis tästä toi täyteen ja... Okei.
Mun täytyy oikein katsoa, mitä tuolla metallihommilla on. Niin kuin täälläkin. Mun tallennus on säädetty siten, että nämä on aivan täynnä luuttia. Ihan vaan sen takia, koska mä alunperin halusin riahua niin siinä tietyllä alueella, enkä kulkea ympäri karttaa etsimässä. Okei, sehän olisi ollut se selviytymispelin idea, mutta mä halusin jotain erilaista. Me ei välttämättä kyllä jäädä tännekään, että tää on taas sellainen pysähdyspaikka. Asekaupalla mä voisin yrittää, mut se on vähän semmoista tämmöstä. Vedetään tosta pikalonkat. Tää jakso on vähän pidempi kuin muut. Ei voi mitään. Tehdään spesiaalijakso. Mun piti tehdä tänään BeamNG Drive ja Orion Prelude, jonka sain lahjaksi tilaajalta, kiitos hänelle. Mutta Steam päätti, että mun täytyy päivittää koko elämäni. En mä jaksanut sit ruvata sitä sen enempää. Katsotaan nyt sitten. Jee! Mä sain sitä itse asiassa joko korjattua. No. Glue. Lisää liimaa. Yes. Kyllä menee liimaa. Noni. Tää näyttää heti paremmalta. Ehkä mä olisin voinut asentaa muutama pisteen tohon. Onks mulla yhtään niinku varaa pistää pisteet itse asiassa? On. Maintenance lisää. Ei se muuta. Tää on kumminkin hyvin tärkeä juttu osata. Hei! Mä korjasin se itse asiassa täyteen mittaas. Hyvä minä. Mut joo, onks meillä... Me voidaan ottaa täältä varmaan sit... En mä oikein, jos me matkataan eteenpäin... Niin... Kyllä siitä Villestä vielä henki lähtee, niin... Otetaan ruuat mukaan ja... Ja... Täällä oli varmaan jotain... Otetaan pari vesipulloa, napataan vesipullot mukaan ja... Jatketaan... Matkaa. Kyllä pari vesipulloa aina menee. Syödään tosta noin. Vedetään nyt tai... En mä oikein tiedä millä sitä menee, mutta... Saadaan oikein... Vedetään nyt tofuakin sit samaa läjää. Vieläkö menee... Ei nouse enää, hyvä. Sitten vielä käydään juomassa, sit me voidaan lähteä jatkaa matkaa taas. Mä yritän muistella tätä karttaa. Mä en tiedä, onko tän tullut mitään muutoksia hetken aikaa tähän karttaan, mutta toi... Mä yritän koko ajan muistella... Sen mä tiedän, että jos mä seuraan tätä tietä tarpeeksi kauan, niin... Me tullaan West Pointtiin. Mut sitä mä en tiedä, että... Mitä muut täällä tulee. Tehdään jotain tyhmää, lähdetään West Pointille, koska Ville on elänyt liian pitkään. Hei! Tietysti kauheasti en viitsis kyllä juosta, koska hengen lähtö on sitten sen jälkeen hyvin lähellä. Mut kyllä tässä viimeiset 4 minuuttia voidaan ravata, koska miksei. Joo tosiaan, meinasin tehdä vähän autopelistä ja tällä ja näin, mut sit Steamin täytyy päivittää ja sit toiseksi mulla on jarruremontti odottaa tuolla autotalleessa edelleenkin. Mä olen vaan pienellä tauolla. Ja päätin, tehdä tauolla muutaman videon. Mä toivoisin, että tässä pelissä olisi autoja.
Vaikka sit joutuis hakee pensaa ja tekee kaikki ihmetyhmyyksiä, mut se olisi vaan jotenkin paljon helpompaa. I'm loving it. Aika hauskaa, että noi kaiffarit hukkaa mut yleensä aina. Ja nyt niinku nää pari, ne on niinku seurannut mua jo hetken aikaa. En sit ja se kello täytyis saada kyllä toimimaan tässä. Mä jotenkin harmittaa, että mä en näe sitä kelloa nyt millään. Ja hei, Firefox on saatavilla asanapäivitys. Jee, mä en tiedä näettekö tota. Tuli yhtä kivaa tuon ruutuun sillä, että Firefox, päivitys. Haluatko päivittää? No en. Mutta joo, mä jätän tähän. Seuraavassa jaksossa mä varmaan leikkaan sen verran pois, leikkaan sen verran, että teidän ei tarvitse katsoa tätä kauheat kävelyä. Mut missä me nyt sit jäätiin? Me jäätiin siihen, että Ville on nyt sitten... Tää on weightkin nykyään. Mä muistan, se on varmaan ollutkin. Ville on tappanut 112 ja 3 kuukautta, melkein 4 kuukautta ollaan nyt sit eletty tässä pelissä. Ja skillejäkin on paukkunut. Ja ollaan jopa hengissäkin vielä, et ei tässä mitään, meillä on ruokaa jonkun verran mukana. Ja meillä on vähän kaikkea muutakin, mitä me ei tarvittais, mut sit... No, pesäpallomaalla tarvitsee huoltoa. Aina vähän välillä. Ihan hyvä vaan, että meillä on vähän nauloja ja kaikki muu, vaikka ne painaa kyllä ihan sikan, mut... Se on hyvä olla. Tupakkaakin meillä on, josta Ville sai heti pienen yskän. Eli Ville ei ole tupakoija. Ja toi joukkio näyttää siltä, että no hetken päästä meidän nilkaskiin. Mennään vähän tänne päin. Mutta tämä oli Let's Pelataan Project Zomboid. Mä näen teidät seuraavassa jaksossa. Ja kuten aina, tilatkaa, jättäkää kommentti. Itse asiassa kommentti olisi kiva, kun joku jättäisi, kertoisi mulle vähän, mitä mun pitäisi tehdä. Mutta jättäkää kommenttia, tilakkaa. Mä rakastan teitä. Se on moro.